No Jape tässä terve, pitkästä aikaa tälleen vähän vapaamuotoisemmin. Tuossa jonkun aikaa sitten mulla tuli mieleen, että milloinkohan viimeksi on tehnyt minkäänlaista trailerifiilistelyä mistään tulevista elokuvista, ja kun alkoin tarkistaa asiaa, niin mä huomasin järkytyksekseni, että viimeisin tämmönen video on tullut vuoden 2018 alussa tuosta Solo-elokuvasta, eli lähestulkoon puolitoista vuotta sitten, ja mä en tiedä miten tässä on päässyt näin käymään, mutta tajusin välittömästi, että tämä asia on nyt pakko korjata. Ja kuinka ollakaan, tässä ihan muutaman viime viikon aikana on tullut kaksi semmoista traileria, jotka liittyy sellaisiin elokuvasarjoihin, jotka on ollut mulle tosi tärkeitä ja rakkaita jo ihan sieltä lapsuudesta asti. Eli kyseessä on tietenkin Terminator sekä Rambo. Ja te varmasti tiedätte, että kun kyseessä on Arnold Schwarzenegger ja Sylvester Stallone, niin se on suorastaan huutava vääryys, jos mä en näistä puhus. Molemmat näistä elokuvista on vähän semmosia tapauksia, että en olisi vielä ihan muutama vuosi sitten uskonut, että vielä tällaisia jatko-osia ollaan saamassa. Ensimmäisen kohdalla kyse on siitä, että jos miettii, minkälainen kehityskäyrä tai tässä tapauksessa taantumakäyrä tällä franchisella on ollut, niin mä olin ihan varma, että kyllä ne elokuvat nyt tästä aiheesta on tehty, ja sitten toinen tapaus päättyi viime kerralla niin täydellisesti ja sulki ympyrä niin täydellisellä tavalla, että mä olin ihan varma, että ton hahmon tarina on jo kerrottu, mutta näköjään mikä tahansa on mahdollista. Joten katsotaanpa nyt vähän tarkemmin näitä trailereita, ja mä en nyt näitä ala silleen kuvakuvalta käymään mitenkään erityisen tarkasti läpi, vaan vähän puraa vaan tämmösiä yleisiä fiiliksiä, mitä näistä syntyi ja minkälaisia odotuksia mulla on näitä elokuvia kohtaan, ja kuten aina, pistäkää ihmeessä teidän omiakin kommentteja, minkälaisia fiiliksiä, odotuksia, pelkoja teillä on näitä elokuvia kohtaan. Ja sen verran sanoisin, että eiköhän me näihin kumpaankin elokuvasarjaan vielä palata tässä tämän vuoden aikana, ennen kuin nämä itse elokuvat saadaan ulos. Niitä on kyselty nimittäin niin paljon, ja nyt jos koskaan on sopiva hetki mullakin tarttua tuumasta toimeen. Mutta katsotaanpa ensin tätä Terminatorin traileria vähän tarkemmin. Niin kuin mä oon tosiaan monella vanhemmallakin videolla sanonut, niin Terminator franchise on kyllä semmonen sarja, jota on viety vähän sinne tänne tässä vuosikymmenien aikana. Ja jos miettii, että viimeisin hyvä Terminator-elokuva, ette varmaan ikinä arvaa mikä se oli, ilmestyi vuonna 1991, niin tästä on nyt semmoset 28 vuotta, kun mä oon viimeksi saatu hyvä Terminator-elokuva. Eli jos tuntuu, että tämän uuden elokuvan ympärillä ei nyt mitään älytöntä hypeä ole ollut, eikä muutkaan Terminator-fanit ole tästä hirveästi hihkunut, niin se on ehkä ihan ymmärrettävää. Ehkä meidät on petetty jo niin monta kertaa tässä vuosien varrella, että ihan hirveästi odotuksia ei kyllä ole. Eikä ole kyllä itselläkään vielä. Eikä ole kyllä tämän trailerinkaan jälkeen vielä ihan hirveästi, mutta katsotaanpa vähän, mistä tässä nyt on sitten kyse. Sen verran varmaan täytyy mainita, että tosiaan James Cameron, eli kahden ensimmäisen Terminatorin luoja, käsikirjoittaja, ohjaaja, koko idean isä, on tosiaan tässä tuottajana mukana. Valitettavasti ei ohjaajana, ilmeisesti hän vieläkin kokee, että tämä avatarien työstäminen on paljon tärkeämpää. Joten ohjaajan pallille on sitten tullut ensimmäisen Deadpoolin ohjannut Tim Miller. Ja tämän Cameronin läsnäolon lisäksi semmoinen tärkeä asia täytyy mainita, että tämä on tosiaan suoraa jatkoa Terminator 2 tarinan puolesta. Tai siis suoraa, totta kai vuosikymmeniä on mennyt tässä tarinassakin tapahtumien välillä, mutta periaatteessa tämä elokuva tekee saman, minkä viime vuotinen Halloween, eli tämä toimii jatkona alkuperäisleffoille, ja tämä unohtaa sekä Terminator 3, Terminator Salvationin ja Terminator Genesisen, ja ehkä ihan hyvä. Ja tämän leffan nimi ei nyt sitten tosiaan ole Terminator 3, koska se on jo viety, vaan tämä on Terminator Dark Fate. Ja kun mä kuulin eka kerran tuon nimen, niin mä ajattelin, että okei, tämä on joku semmonen kieliposkessa heitetty työnimi, niin kuin elokuvilla monesti on näitä harhaanjohtavia työnimiä. Ja tosta Dark Fateista tulee mulle lähinnä mieleen joku 900-luvun alun Amiga-peli. Mutta niin siinä vaan sitten kävi, että tämä olikin sitten tämä elokuva ihan oikea nimi. Ja joo, tavallaan se sopii tuohon Terminator-tematiikkaan, mutta ei tuo kyllä mikään ihan mielikuvituksen riemuvoitto oo. Mutta se on toisaalta aika toissijasta, että ei nyt ihan hirveästi pitäisi olla tekemistä sen varsinaisen lopputuloksen kanssa. Ja tämä traileri lähtee tosiaan käyntiin tällä tutulla tieotoksella, joka on aiemmissakin Terminatorissa monta kertaa nähty. Ja aika yllättävää sinänsä, että koska tämä on jatko-osa alkuperäiselle tarinalle, niin tämä elokuva ei näytä yhtään samalta, mitä nämä aiemmat osat. Ja se, mikä tässä mulla itsellä heti pisti ekana silmään noin niin kuin visuaalisella puolella, on se, että kuinka kliiniseltä ja
en tiedä halvalta, mutta semmoiselta TV-elokuvamaiselta tämä näyttää ja siltä, että on oikeasti kaikki kuvattu siellä green screenien edessä. Jos mietit Terminator 2 vaikka sitä tai kumpaakin niitä rekkatakaajokohtauksia, niin ne on tehty ihan oikeassa lokaatiossa oikeilla rekkoilla ja näin. Ja sitten kun katsojien päähän on luotu semmoinen blueprintti, että okei, tuolta Terminator-elokuvien kuuluu näyttää aidolta ja semmoiselta rujolta ja koristelemattomalta, niin jotenkin heti tämä visuaalinen ilmiö on semmoinen vähän luotaan työtävä juttu, että eihän tämä nyt yhtään näytä siltä, miltä tämän pitäisi näyttää. Ja samalla tavalla kuin meillä on ne omat käsityksemme siitä, että miltä Terminator-elokuvat näyttää, niin meillä on myös hyvin vahva käsitys siitä, että miltä Terminaattorit näyttää. Tai siis kun meinaan, että jos joku sanoo sulle sanan Terminaattor, niin on hyvin todennäköistä, että sulla tulee ekana mieleen joko Arnold Schwarzenegger tai Robert Patrick. Ja nyt sitten, kun tässä uudessa trailerissa me nähdään heti alkuun tämmönen tutun oloinen takaajokohta, jossa sitten on selkeästi saalistettavat ja sitten tämä itse saalistaja, niin nämä onkin jotakin ihan uusia tyyppejä. Nämä on ihan outoja tyyppejä. Ja periaatteessa se on ihan fine. Ei voi odottaa, että kaikki tuhoajarobotit näyttäisi täysin samalta. Mutta kun nämä on jotenkin niin tämmöisiä nuoria ja niin nättejä ihmisiä ja tämmöisiä niin kuin jostain Melrose Placeista, niin jotenkin mä alan kaipaa noita kivikasvosia ja kirveellä veistettyjä tyhjän katseen omaavia tyyppejä, jotka oli aikoinaan niin vakuuttavia ja karismaattisia ilmestyksiä. Ja kun mä tosiaan puhuin tuosta keinotekoisuuden vaikutelmasta, niin tässä ei kyllä yhtään osakkeita nosta se, että heti tähän trailerin alkuun me nähdään tämmönen mukaan näyttävä CGI-siirtymäkohtaus, joka on lähestulkoon yhtä lainausmerkeissä siisti, kun Terminator Genesisen trailerissa aikoinaan nähty konepelille siirtymäkohta, eli just semmoista tietokonekikkailua, mistä alkuperäisessä Terminatorissa ei ollut yhtään kyse. Toki niissäkin, tai siis T2:ssa oli sitä mukana, mutta se ei ollut ikinä se pääpointti. Se, että millä katsojen tehtiin vaikutus, niin ei ole näyttävät efektit, vaan kyllä ne on ihan monet muut asiat. No mutta sitten, ettei nyt ihan heitettäisi toivoa ensin sekuntien aikana, niin kyllähän me saadaan tuttuja naamoja ruutuun mukaan. Ja kun tuossa jonkin aikaa sitten ilmoitettiin, että Linda Hamilton palaa Terminator-elokuvasarjan pariin, niin täytyy sanoa, että mä olin todella, todella yllättynyt, koska mulla oli semmoinen käsitys, että no ensinnäkään nainen ei ole viime vuosina elokuvissa juurikaan esiintynyt, tai en ole ainakaan häntä nähnyt, ja sitten mulla oli myös semmoinen käsitys, että hänkin on ollut hyvin vahvasti sitä mieltä, että kyllä Terminaattoreiden tarina on kerrottu jo silloin lähes 30 vuotta sitten loppuun oikealla tavalla. Mä haluaisin uskoa, että se syy, miksi Hamilton on nyt tullut takaisin, on se, että tässä on oikeasti alla semmoinen tarina, joka on tehnyt häneen niin kovaa vaikutuksen, että hän on halunnut sen takia olla mukana. Mutta ainahan on se mahdollisuus, että hän on mukana vaan sen takia, että iän myötä vähän heltynyt nämä tiukat asenteet, että mitä saadaan nyt tehdä ja mitä ei. Ja ehkä taloudellinenkin korvaus on ollut ihan ok. Ja totta kai, jos semmoista isoa rahapussia silmiessä heilutellaan, niin hänellähän on kaikki oikeus tarttua siihen. Mutta tosiaan melko tutuoloisissa merkeissä mennään ja jotenkin mä saan tästä koko ajan vaan semmosia Terminator Genesis-viboja ja se nyt ei ihan hirvittävän hyvä merkki oo. Ja se tässä trailerissa nyt on positiivista, että tää ei tarinasta kerro oikeastaan mitään. Periaatteessa tässä vaan näytetään sitä, minkä kaikki tietää Terminator-elokuvista, että on hyviä robotteja, on pahoja robotteja, on ihmisiä, ketkä on tulevaisuuden kannalta hyvin tärkeitä ja heidän kohtaloa nyt määritellään tämän kaiken tohinan keskellä. Ja sitten tässä tullaan jo heti taas siihen asiaan, että minkä takia Terminator-elokuvien tai Terminator-jatko-osien tekeminen on niin haastavaa, että koska Terminatorin perusidea on niin älyttömän simppeli. Se on simppeli, mutta se on tosi nerokas. Ja mun mielestä sitä hyödynnettiin niissä kahdessa ekassa elokuvassa sillä tavalla tappiin asti, että kun Terminator 2 lopputekstit lähtee ruutuun, niin se tavallaan se kirja sulkeutuu niin nätillä tavalla, että en mä halua edes oikeastaan enempää mitään tarinaa siihen. Sitä lorea ei tarvi mun mielestä laajentaa yhtään sen enempää. Ja sitten, kun sitä jatkoa aletaan tekemään, niin se meinaa sitä, että sen simppelin perusidean ympärille on pakko tehdä jotain ylimääräistä, mutta koska sä et sitä perusideaa pysty enää niinkö, tavallaan sä et pysty sitä pyörää keksimään enää uudestaan, niin sitten kaikki siihen ympärille lisätty tuntuu siltä, mitä se onkin, eli semmoiselta ylimääräiseltä lisältä, joka on vähän väkisilläkin jopa luotu siihen ympärille. Ja niin kuin on nähty Terminator 3, niin kuin on nähty Salvationissa, niin kuin nähtiin Genesisessä, niin kaikki tämmöiset
jutut, mitä on koetettu tuua myöhemmin tuohon alkuperäiseen ideaan, on epäonnistunut. Ja etenkin, jos mietit, että kuinka pitkälle Genesis koitti viiä ton idean, niin se oli jo aivan katastrofaalista. Ja oikeastaan onni onnettomuissa on se, että tuo Genesis loppasi jo niin pahasti, että niitä sille suunniteltua kahta jatko-osaa ei nähty, koska en tiedä mihin suuntaan ja kuinka sekopäiseksi siinä olisi ne kuviot mennyt. Eli siis mä ootan aika isolla mielenkiinnolla, että mitä tämä elokuva tosiaan tarjoaa ton tarinan puolesta. Koska Cameron on ollut itsekin tekemässä sitä tarinaa, niin mä haluaisin uskoa, että siinä on joku tosi näppärä, fiksu idea taustalla, jota ei tietenkään tässä vaiheessa vielä kerrota. Koska mä en millään usko, että sekä Hamilton että Schwartz, Arska lähtee nyt mihin vaan mukaan, mutta Hamilton ja Cameron olisi lähtenyt tähän messiin, jos tämä olisi vain yksi taka-ajo, niin kuin ne kaksi ensimmäistä elokuvaa. Että jotakin tässä täytyy olla takana enemmänkin. Ja mä oon vähän skeptinen, mutta toisaalta mä myös luotan siihen, että jotakin on nyt viritteillä. Jotakin tässä on käsillä semmoista, mikä tulee tuntumaan luonnolliselta jatkolta. Pakkohan se olla, niin. Ja pientä tämmöistä twistiähän meillä on tarjolla jo senkin takia, että Arnold on tosiaan jälleen mukana ja ensimmäistä kertaa mitä ilmeisemmin hahmona, joka ei ole keinotekoinen, vaan ihan aito ihminen. Ja mä en nyt ihan tarkalleen muista, mä oon saattanut itsekin puhua siitä aiemmin, mutta on olemassa Terminator-kirjallisuutta, ja jossain näissä kirjoissa oli sellainen juonikuvio, että se ihminen, joka on aikoinaan suunnitellut nämä tuhoajamallit, olisi suunnitellut ne itsensä mukaan. Eli Arskan hahmo tässä elokuvassa voi hyvinkin olla joku tiedemies, joka on aikoinaan ollut siellä Cyberdynella töissä. Ja sen jälkeen, kun hommat on mennyt niin sanotusti mettään, niin hän on poistunut kuviosta täysin. Että jotakin tämmöistä tässä on pakko olla takana, koska mitä muuta Arnoldkaan tässä elokuvassa voisi olla. Mutta tämän CGI:n ja näiden tuttujen naamien lisäksi, niin tämä traileri antaa hyvin vähän. Ja niin kuin sanoin, niin mun odotukset ei ole kovinkaan korkealla valitettavasti. Mä hirveästi haluaisin saada hyvän Terminator-elokuvan, mutta jos mä en tietäisi, mistä tässä on kyse, ja jos joku olisi mulle tämän ihan sokkona näyttänyt, että nyt Terminator Genesis 2 on tulossa, niin tää olisi mennyt mulle sukkana ihan läpi, koska jotenkin niin tavallaan geneeriseltä ja tylsältä ja huonolla tavalla nykyaikaiselta tää näyttää, että esimerkiksi tää lentokone takaa jo räjähyshässäkkä tässä lopussa tuntuu ihan samalta, mitä siinä Genesisen trailerissa aikoinaan oli, kun Arska hyppää siitä lentokoneen perästä ja sanoi, että no, I'll be back. Toivottavasti Arska ei tässä elokuvassa. Elekä please laittako tähän sitä sanomaa enää sitä. Mä rakastan, kun Arska sanoo I'll be back, mutta se jotenkin tuntuu nykyään niin semmoiselta päälle liimatulta ja se ottaa sut välittömästi ulos siitä elokuvasta. Joku sanoo varmasti, että come with me if you want to live. Sehän on nyt ihan pakko olla mukana, mutta ei ehkä sitä I'll be backia tarvitse tähän. Mutta tosiaan semmonen särmättömyys ja kliinisyys tässä nyt tökkii ainakin itsellä aika pahasti, että semmonen kahden ekan Terminaattorin semmoinen tyylikkyys ja jylhyys, tylyys jopa ehkä, niin semmoinen puuttuu. Ja mä en nyt ihan varmaan ole, että onko tästä tulossa K-18-tason leffa vai onko tää sitten tosiaan niin kliinistä meininkiä, että ihan K-12 vai mikä K-13 raja se nyt onkaan. Tavallaan senkin väkivallan ja nimenomaan tylyn väkivallan näyttäminen, niin sekin kuuluu Terminaattoriin. Ja mä en sano siis sitä, että nyt pitäisi vaan hulluna tappaa porukkaa, vaan se, että näiden elokuvia siihen mainittuun tylyyteen kuuluu se, että sitä näytetään sitä väkivaltaa läheltä ja se on jopa vähän vastenmielistä ja näytetään, että kun ihmistä ammutaan, niin mitä tapahtuu, että sillä takaa jolla on niin kuin panoksia enemmän ja se tuntuu merkitykselliseltä. Ja vaikka mä kuulostan tässä erittäin pessimistiseltä, mitä mä osittain oonkin, niin mä sanon kumminkin silti sen, mitä mä oon aina sanon näissä, että se, että elokuvalla on huono traileri, jonkalainen tämä nyt oikeastaan on, niin ei tarkoita sitä, että elokuva on automaattisesti huono. Tai sitten, jos tämä olisi ollut semmoinen aivan uskomaton holy shit traileri, niin se ei meinaa, että se elokuva on semmoinen uskomaton holy shit. Että me on nähty viime vuosina näitä mielettömiä trailereita, joita on sitten seurannut ei niin mielettömiä elokuvia. Että ennen kaikkea trailerit on markkinointia, ja se, että traileri on erittäin näyttävä ja mukaansa tempaava, niin se on ennen kaikkea onnistunutta markkinointia. Mutta niin kuin sanoin, niin kaiken kaikkiaan tästä on kyllä ainakin itsellä tosi vaikeaa nyt jotenkin innostua, että kun tosiaan miettii näitä edeltäviä Terminator-elokuvia, niin tämän trailerin olisi pitänyt olla semmonen, joka jotenkin vielä kerran kaikkien pettymyksien jälkeen
saisi Terminator-fanit silleen nousemaan siitä sohovalta ja hieromaan silmiä, että ei hitto, että voiko tämä olla mahdollista, että me ollaan saamassa oikeasti hyvältä näyttävä uusi Terminator-elokuva, niin ei tämä sitä ainakaan tehnyt. Joten en tiedä. Ehkä seuraava traileri on aivan älytön ja siinä on actionia ja storya paljon enemmän mukana. Ja tietenkin aina on se S-hihasta heittää se alkuperäinen Terminator tunnari soimaan siihen taustalle, sillä saa jo niitä nostalgiapisteitä, mutta ei tää nyt oikein, tää ei lähtenyt. Mä muutaman kerran katsoin uusiksi tämän trailerin vielä perään, että onko tässä, missasinko mä nyt jotakin, mikä tässä nyt oli tää juttu, mutta ei tässä oikein ollut vielä mitään juttua, että tää oli ehkä enemmänkin tämmönen tiiseri vaan, kuin varsinainen traileri, sovitaan näin. Mä koitan näköjään väkisillä jotenkin tästä löytää positiivista, mutta muistaakseni syksyllä tää elokuva nyt on tulossa ja varmasti tän nyt sitten käyn kumminkin taas kerran katsomassa. Ja katsotaan sitten tosiaan, kun aika koittaa, että mitä me loppujen lopuksi saatiin tältä franchiseilta. Onko tää viimeinen puserus tästä aiheesta vai voiko tää olla jonkun uuden aikakauden upea alku? En tiedä. Vähän kylmäksi jätti. No niin, ja sitten mennäänkin tähän toiseen aiheeseen, eli Rambo Last Blood. Ja niin kuin on jo moneen kertaan, ja niin kuin moni muukin on jo vähän huvittuneesti kommentoinut näitä Rambo-franchise-nimiä, niin joo, onhan tää semmosen kronologia-ystävän pahin painajainen, mutta toisaalta kun tän elokuvan nimi on Last Blood, tai Rambo Last Blood, niin tämähän oikeastaan sulkee ympyrän todella nätillä tavalla, paitsi että ihan tällä viikolla luin semmosen artikkelin, missä Syltti sanoi, että jos tää elokuva on hitti, niin kyllä hän voi jatkaa näiden tekemistä. Ja eka asia, mikä mulle tuli mieleen, että mikä helvetti se elokuvan nimi voi sitten olla. Se on varmaan sitten Rambo Last Blood Part 2. Sehän se on pakko olla. No, eipä mennä kumminkaan asioitteen eilen, vaan keskitytään nyt tähän tulevaan elokuvaan. Ja pakko sanoa, että jos tuo Genesyksen traileri jätti kylmäksi ja oli semmonen vähän etäisen tuntunen ja kylmä ja kolko, niin jotenkin heti kun katsoi tämän Last Bloodin trailerin sen perään, niin tuli semmonen hyvä, lämmin fiilis, että onneksi tässä maailmassa on vielä asioita, joihin voi luottaa. Elikkä Stallone ja Rambo-yhdistelmä. Se ei ole tähän asti vielä pettänyt kertaakaan, ja se ei kyllä tule todennäköisesti pettämään tälläkään kertaa. Ja sillä tavalla, jos vertailee vähän noita elokuvasarjoja, niin jos Terminaattori on sieltä alun Rautasen lähdön jälkeen lähtenyt kiemrutelemaan vähän sinne tänne, ja ollut eri tekijöiden pyöriteltävänä, ja siinä on se laatukin heitellyt aika rajusti, niin Rambo on vähän samalla tavalla kuin Rocky, että vaikka siinä on tyyli muuttunut elokuvasarjan aikana, meinaan, että jos vertaat vaikka Rocky 1 ja Rocky 4, niin samalla tavalla kuin vaikka Rambo 1 ja Rambo 3, niin tavallaan se tyyli on ihan erilainen, että enemmän sitä draamasta tuommoiseen suoraan actioniin, mutta niin kuin Rockyissa, niin Rambossakin on se, että se ei kumminkaan ole silleen kyykännyt varsinaisesti missään vaiheessa. Että siellä on semmoinen tietty laatutaso ja ennen kaikkea viihdearvo aina ollut. Että yhdestäkään Rambo-elokuvasta ei voi suoranaisesti sanoa, että se olisi paska, mutta aika monesta Terminaattorista voi sanoa, että ne on paskoja. Mutta siis se pointti on se, että Syltti ei missään vaiheessa niinkö päästänyt Ramboa löystymään liikaa tai että se olisi karannut liikaa minkään väärää suuntaan. Että tämä on hyvin vahvasti semmoista nakit ja muusi meininkiä, että tiedät tasan tarkkaan mitä saat ja Syltä tietää mitä jengi haluaa ja se tietää miten jengille annetaan se ja se on aivan mahtava juttu. Ja niin kuin tuossa alussa sanoin, niin periaatteessa tuo neljäs Rambo, joka nyt tuliko se nyt 2008 vai 2007, niin silloin tuntui, että se kyllä sulki sen tarinan tavallaan täydellisellä tavalla, että jos miettii, että First Bloodin alussa sotaveteraani John Rambo oli matkalla kotiin, mihin hän ei ikinä sitten päässyt, niin tuossa nelosen lopussahan Rambo käveli tuonne kotiin ranchilleen, ja siinä kun lopputekstit pyöri ruutuun, niin tavallaan oletin, ja niin varmaan aika moni oletti, ja varmaan Stallone itsekin oletti silloin, että tämä oli nyt tässä. Mutta näin se aika vaan muuttaa asioita, ja mikä siinä, kun Syltykin vielä nuori mies, 73 taitaa tulla mittariin nyt. Jos hän haluaa lempilapsestaan tehdä vielä elokuva, niin antaa tulla vaan, ja varsinkin jos meininki on yhtä rautasta mitä viime kerralla, ja kaiken tässä trailerissa nähdyn perusteella, niin ei ole mitään syytä epäillä, että tuo ote löystys vieläkään, että tämä näyttää Rambolta. Tekisi mieli sanoa, että hyvässä ja pahassa, mutta mä en kyllä näe tässä mitään pahaa. Eli tosiaan trailerin perusteella niin homma lähtee käyntiin tuolta Rambon ranchilta tosiaan.
hänen kotoaan. Ja vähän tämmöistä itseironiaakin tässä on jo mukana, että kyllä Sylttykin tietää, että hän alkaa jo aika ikämies olemaan. Että Rambo istuskelee kiikkustuolissa tuolla porchilla ja näyttäisi viettävä semmoisia lepposia eläkepäiviä. Mä melkein ootin, että se siellä painii ilman paitaa jonkun härän kanssa, mutta valitettavasti hän on vaan keskittymässä tuohon ratsasteluun, mutta niin kuin aina, vähän näyttää siltä, että väärät tyypit ryttyilee Rambolle, astuu Rambon varpaille ja se on aina iso moka. Ja tällä kertaa kyseessä on meksikolainen kartelli ja mitä olen lukenut, niin ilmeisesti jonkunnäköinen Rambo-ystävän tyttären tai siskon kidnappaus on kyseessä ja sitten tietysti on vain yksi mies, joka pystyy hoitaan tämän kidnappatun kotiin ja se on tietenkin Rambo. Ja mä en usko, että siinä tarinassa nyt välttämättä on yhtään sen enempää ja eikä tarvikkaa olla, mutta jos et halua tietää elokuvasta liikaa, niin älä missään nimessä seuraa Stallonen Instagramia, koska hänellä on todella paha tapa, varsinkin silloin kun tätä elokuvaa alettiin kuvaamaan, niin joka päivä tuli jotain kuvia kuvauksista tai jotain promokuvia elokuvasta ja aina Stallone kertoi siellä aivan ummet ja lammet siitä juonesta ja mulla tuli aina se, että elää nyt, että lopeta, että älä nyt kerro kaikkia ja ei ole ensimmäinen kerta, että esimerkiksi kun näitä Creed-elokuvia oltiin kuvaamassa, niin Syltty on siellä innostuksessaan kertonut niitä näitä juonikuvioista ja ottanut kuvia käsikirjoituksista ja tämmöistä. Ja mä veikkaan, että siinä on nämä elokuvayhtiötkin jo vähän vinkannut, että että jos Sylvester nyt ihan kaikkia kertoisi kumminkaan etukäteen. Että se on tämmöinen, kato, kun pappa pääsee Instagramiin, niin ei ole vielä käytöskoodi ihan mallillaan. Mutta no eipä sillä, että Rambossa nyt hirveänä varmaan mitään ylimääräistä spoilattavaa olisi. Ja tosiaan sitten kun Rambo on saatu suututettua, niin tuttuun tapaan lähtee taas se kuuluisa kolmas maailmansota käyntiin. Ja tämä on tässä aika hauskaa nyt, kun näyttää siltä, että nämä meksikolaiset hyökkää tuonne Rambo Ranchille, niin tämähän on periaatteessa niin kuin yksin kotona vähän räväkämmällä meiningillä vaan, että Rambo näyttää virittelevän tuonne Ranchille kaiken näköisiä ansoja, joiden myötä sitten nämä hyökkäjät pääsee mahdollisimman väkivaltaisesti hengestään ja siellä on isoja aseita ja isoja räjähdyksiä ja kaikenlaisia maalaisia tunneleita. Ja jos tähän elokuvaan on saatu yhtään sitä esimerkiksi edellisen Rampon intensiteettiä ja tämmöistä rajua toimintaa messiin, niin mä veikkaan, että tässä on todella, todella viihdyttävä toimintapläjäys luvassa. Ja jotenkin mä aina nautin niin helekkaristi siitä, että vaikka ruudulla näkyy vaan just noita räjähyksiä ja isoja aseita ja kauhea pauke päällä, niin silti on paikallaan se, että sylttymöreällä äänellä filosofioi kuolemasta ja siitä, mitä on luvassa hänen vihollisilleen. Ja missä muualla tahansa tommonen tuntuisi tosi kornilta, mutta jotenkin se on näissä elokuvissa, se on vaan paikallaan. Ja tavallaan tässä on kans sitten ton ranchihomma ja ehkä ton musiikkivalinnankin myötä vähän semmoista jopa western-viboja tulee ja kun mä alkoin miettiä semmosia elokuvia, missä jo melko vanahaksi äityneet vanahat pyssysankarit lähtee vielä, oletettavasti viimeiselleen keikalle, niin jotenkin tuo Clint Eastwoodin Armoton, eli Unforgiven, tuli tästä mieleen, joka on muuten aivan älyttömän hyvä elokuva. En usko, että Last Blood nyt ihan samanlainen napakymppi on draaman puolesta, mutta eiköhän tässä vielä semmoista vanhan miehen patoutunutta raivoa ole kiitettävästi mukana. Ja periaatteessa se on melkein siinä. Tuosta Terminatorin trailerista ja siitä franchisesta tuntuu olevan niin paljon asiaa, koska se versoilee niin ihmesuuntiin ja siinä on paljon enemmän tämmöisiä juttuja, mitkä voi mennä mönkään. Niin jotenkin tuntuu, niin kuin sanoin, älyttömän kivalta, että on olemassa vielä tämmöisiä Rampon kaltaisia, voisiko sanoa, instituutioita, joihin voit oikeasti vielä luottaa. Sä tiedät, mitä saat. Että kun kuulet sana Rambo, niin se mielikuva, mikä sulla siitä tulee, niin se hyvin todennäköisesti vastaa todellisuutta tämänkin elokuvan kohdalla, että mitään yllätyksiä ei pitäisi olla. Ja täytyy sanoa, että näistä kahdesta trailerista, niin tämä Last Blood sai mun sykkeen nousemaan huomattavasti enemmän nimenomaan sillä hyvällä tavalla. Ja tämä on semmoinen elokuva, minkä näkemistä mä oikeasti ootan innolla. Ja mä toivoisin, että Arskakin vielä saisi jossain vaiheessa aikaiseksi semmoisen kunnon vanhan liiton toimintaelokuvan, missä päästeltäisiin menemään ihan kunnolla. Kun tuntuu, että Sylty, se pystyy heti tekemään semmoisen, kun se haluaa tehdä, just niin kuin edellinen Rambo oli, ja mitä oletettavammin nyt tämäkin elokuva. Niin on se nyt perkele kumma, että Arnoldille, joka on todennäköisesti kaikkien aikojen suurin toimintaelokuva tähti, niin miksi hänen ympärilleen ei saada tämmöistä elokuvaa rakennettua? Ei mitään pliisua ja semmoisella hehe-huumorilla kuoruteltua toimintakomedia, vaan oikeasti semmoinen tyly, raaka, väkivaltainen, mättö,
nyt kun ukko vielä on tikissä ja pumpissa, vaikka ikkääkin on jo Stallonen tappa yli 70, niin kyllä jotenkin, kyllä perhana haluaisin vielä nähdä semmoisen leffa. Tee sä vaikka Arskalle joku leffa. John Rambo versus John Matrix. Se on siinä. Kaksi vanhaa sotaratsua joutuu eliminoimaan toisensa, kunnes paljastuu, että on olemassa suurempi juonittelija, joka on halunnut heidät toisiaan vastaan, ja sitten he lyövät lihaksikkaat kätensä yhteen, ja tästä lähtee käyntiin kaikki oikein kostoretki. Jotakin tämmöistä. No joo. Nyt lähtee vähän mulla versoilleen nämä jutut, mutta niin kuin sanoin, niin tämä Last Blood näyttää kyllä todella lupaavalta. Tämä on just sitä, mitä mä haluan nähdä, ja mä uskon, että lopullinen elokuvakin tulee olemaan just sitä, ja tämän suhteen on kyllä ihan varmasti ensi illassa, jos on vaan aikataulujen puolesta pääsemässä. Tämä on tosi pakko nähdä. Että näin. Vähän keskenään erilaisia fiiliksiähän nämä trailerit herättää. Toinen maalailee enemmän tämmöisiä kauhukuvia, toisen suhteen mulla on oikein hyvät fiilikset. Ja tossahan ne nyt sitten muutaman kuukauden päästä ilmestyvät molemmat teattereihin, ellei ihan väärin muista. Niin näistä kyllä tullaan sitten ihan omissa arvioissaan puhumaan enemmän. Ja niin kuin sanoin, niin kyllä mä melkein uskaltaisin luvata, että molemmista elokuvasarjoista tullaan vielä puhumaan lisää ennen noiden elokuvien ilmestymistä. Näin. Olisikohan tässä nyt jo tarpeeksi lätinää? Pistäkää kommentteihin omia mielipiteitänne ja odotuksianne näitä elokuvia kohtaan, miltä trailerit teidän mielestä näytti, mitä ootatte näiltä elokuvilta ja vastaavaa tämmöstä. Mutta mä suljen nyt sanasen arkkuni näiden suhteen toistaiseksi ja me palaamme asiaan sitten seuraavalla videolla, joka onkin... No, enpä kerrokaan. Sittenpä näette. Ensi kertaa. Moi!